All right. Hervata homicide. Vitun ylpeä. No niin. Tää räjähtävä alku. Joo. Tää on kyllä... Leffa on kulunut 5 sekuntia, niin lasta ammutaan konekypärällä. Ei lähellekään niin kauan, mun mielestä on 3 sekuntia, kun filmiä kuolee. No, lasta ammutaan. Ois ollut aika hidastempoinen aloitus, jos ois ollut 5 sekuntia. Mä niin vittu tykkään tästä kohtauksesta. Tää alkaa kyllä hyvin. Tässä ei ollut alussakaan asti. Meikäläinen juoksee tässä varmaan 1000 kertaa. No juoksee edestakaan, että tähän on saatu hyvin tommoinen leikkauksella ja ääniesittelyllä ja semmoisella. Semmoinen aika hetkinen tunnelma niin. Helä. Helä. Akukin juoksee tuolla muistaa. Tää oli sillä jotenkin, että me ei tullut tehty pitkään aikaa mitään leffaa. Kaikilla oli kauhean into päällä. Niin, ja sitten me sanotaan, että aletaan nyt tekemään, mitä tehdään Homicidelle jatko-osa. Sitten meillä on ikään juonta siihen. Ei ollut juonta, ei ollut. Sitten me kuvattiin monesti ihan täysin irrallisia kohtauksia, niin. Jotka on myöhemmin sitten mietittiin, että tää tulee tähän väliin. Niin, ja sitten tosiaan tää alkukohtaus kuvattiin ihan ensimmäisenä. Oliko tää intti-aika? Mä olin virroilla ekaan. Ei tää ollut ihan aikaa. Virroilla ekaan. Mä lähdin inttiin mun mielestä. Siis kesken tätä jälkeen. Tuo alkaa esimerkiksi kehitys tuohon edelliseen, niin tässä on niinku vitusti enemmän koko ajan. No, tätähän kuvattiin ihan helvetin pitkään. Kuin. Niin oli tää, mun mielestä kesti tosi kauan. Mun mielestä niin, että tää oli sitä intti-aikaa just. Mä olin muistaakseni jossain kiinnittää niin ryypätessä. Kun tätä kuvattiin. Ja pomoa vedettiin heti alussakin. Kyllä tää on muista huomattava kehitys vertaa siihen ykköseen. Niin. Oista pitää. Tässä ei ole edes niin, tässä huomaa, että tässä on... Hei, niin, sitä mä yritin aluksi sanoa, että tässä ei ole edes niinku mietitty sitä, että vähän vähennettäisiin kiroilla. Mä tässä niinku... Tässä se osasto on kuolleet. Minusta toi on niin vitun huippu, kun tuolla on toi laamari. Jos oikein näkee, että se on tää laamari. Ja se on Aattu. Tää on hyvä musta. Mun mielestä nyt Mätsi näyttelee sitä äijää. Sillä on tikkaa aseistuu. Meidän ei pääse ehkä niitä lapsia pelottaa. Minä te päästiin noin tarhaan? Se oli meidän äiten työpaikka. Siinä on Aku. Akun ensimmäinen rooli ever. Vähän laajassa kunnossa. Mut sehän oli eri tarha kuin mikä tää ulkona on. Niin on. Ja me ei tosiaan kysytty lupaa siihen. Pelottaa niitä lapsia. Pelottaa panttivan. Niillä on yksi lapsi ilmeisesti. Kallinen apu tuolla. Ilmeisesti tää on niinku inside job. Niillä on yksi lapsi mukaan. Niin voi olla. Kallinen apu syö. Tää on hyvä. Kyllä toi lapsi selvä. Tässä ei odoteltu, että niinku terroristi pudottaisi aseensa ja yksi ampuu. Ei se ampuu sitten. Ampuu lapsen läpi munille. Shoot the hostage. Mä en kyllä miekään ymmärrä, mikä se taktiikka siinä on. No se ampuu sillä tavalla, että... Olisi se voinut päähänkin ampua. Niin, että se panttivanki ei niinku disa... Ei kuole. Se ottaa sen pois käytöstä. Se ei kuole, mutta se kyllä kuolee se pahit. On se. On se. Laskee kasvoja. Niin, me laimme isolla magnumilla ampua sitä pahaa. Ei oo sillä herrasvalla mun. Ihan ei oo kuole. Silläkään rosvolla muuta. Ei, tässä kohdassa ei ole maskeerausta ollenkaan. Mitä saisi omaa ajatuksella? Joo, toi oli ihan oikein. Mikähän se juttu on? Sä olit ihan vitun kännissä ja sit sä vaan tajusit, että sä oot keskellä tappella. Jotain keskisormen heiluttelua ja vittu ulos ilmeisesti. Niin kai on. Vitun deekerit pitäis olla. All the fucking niggers should be fucking hands. Mille huolehtii poliittisesta korrektiudesta. Fuck that. Tuo on hyvä kuva tommonen. Tosi hyvä. Oh, missä? Nykyään duu. Kaikki silloin lähen. Vanha Raja on sellainen saapi ja kepi. Hei, tää on muuten oikein vanha musa tässä. Joo. Ei oo tää yeah. Tässä on ihan sama alkutekstijakso, mitä tossa oli tässä sitä. Elämä meneillä. Nyt täällä ei oo sulla. Kato, se näis purkui. Ne mitä kannattaa ainakaan? Oletteko sitä nähnyt sen tyttö, jos puhuttiin? Joo, ei. Nyt sä oot ottanut limppari. Ja siellä on hirveä. Ja sulla on riskiäkin. Spuku. No nää maistelee. Tää on hyvä spuki. Mä tykkään tästä. Se heräs tuota mettästä niinku joku tenupullo kädessä. Eikö toi tärpäkkiä? Se ilmeisesti juo tärpäkkiä. Ihan hyvää on juo.
jos sä millään jaksat, niin kahvia saa keittää. Grundvik. Joo, me saatiin hirveet sponsorit. Grundvik. Niin tollaan kameralla me ollaan... Onks tommoista merkkiä enää sulle? En oo mitään. On kyllä hyvä spurgi, mutta se lähtee vain. Kuka tietää, minne tämä eksynyt hengas olisi ollut vaatikalla? Eikä se oli just tämä samaa asia. Tänään mä pystyn elämäni kuulemaan. Eikä se oli muistanut, että ai niin siellä on se pommi, mikä räjähtää. Mitä vittu on joku menossa toi spurgi? En tiedä. Kai se meni ostaa lisää, että erätä. Keskelle mittää. Nyt se pääsi hengistä. Ai jättä, kun olimassa. Eikö se ole aika hieno lisäys? Paint on play. Ai tähän taisi olla kuvausluku. Joo, niin on. No, taidettiin kysyä tietä tiskiltä, saadaan kuvaa sitä. No, että meillä on Peikkösessä keikka 12.12. Mä tuun kattoo, mutta missä te olette sanoo 26.9? Meillä on nyt Potterikeikka. Mut Timo sanoi, että se kuitenkin niinku saattais päästä sinne, tulee sen Peikkäkeikalle. Onko se just päivä? Tehdään tästä kommenttiraitaa. Tehdään tästä kommenttiraitaa. Mulla oli vähän tää remasterin version kanssa tässä kohtauksessa ongelma. Tää on aika pimeetä kuva. Joo, se oli ihan vitun pimeetä kuva. Ja sitten ehkä tässä haetaan semmoista noiristista tunnelmaa. Ilmeisesti me oltiin dubattu tähän jälkeenpäin. Kuva. Joo. Sitä ei todellakaan ollut missään talla. Muistitko sä, mitä noi kuuluu? Ei, kun mä pöllin sen siitä niin alkuperäisellä leffalla. Mä otin sen pätkän sitä äänenaitaa. Hei, Kalli. Se niinku tosi hyvin ne niinku erottuu sillä tää. Tosta kuvasta ei enää vittu. 4 tuplaviskiä, 8 isoa ja salmarin lestit. Vähän lisää. Noin aikoihin kyllä on ilmeisesti jo tutustuttu hieman tähän Suomen ihanaan juomisrituaaliin. Tota kohtausta ei ole alkuperäisessä versiossa tuossa kohtaa. Koska ilmeisesti me ei oltu kuvattu sitä vielä. Eikä me oltu jaksettu sitä editoida tätä leffaa uudestaan. Mitä vittua toi poppi tuo? Good morning! Morning! Skrapula! Niin ja nyt niinku tän elokuvan loppuratkaisu nähdeenä, niin tässä vaiheessa Kallinen ei oo enää kallis. Kuokka ei enää kuokka. Eiku kuokka ei oo enää kuokka. Sillä oli krapula. Niin, kato, se ei niinku muista mukaan, mitä siellä ei tapahtunut. Ei ollut paikka, mutta se utelee, mitä tapahtuu. Aika pitkä huika se otti siitä juomasta. Siellä oli possua ja magiaaria. Se kuitenkin joi sitä puolilasia, eikä se tajus. Eikö se ollut pirtu? Vaikin se pirtu ja magiaari. Se oli pirtu. Tuona vuonna me muuten löydettiin hyvät rinkki. Siinä oli possua, vanatallina ja pirtu. Ei oo mitään hommaa. No nehän puhuu tuossa baarissa, että murhan riitavalla vähän turha hiljaa. Hervassa ei tapeta niin paljon äsken. Mistähän tää musiikki? Ainakin alun perin tää oli muistaakseni jostain leffassa. Ei kun tähän remasteretiin on tehty oman musiikin. Tää alkuperäisessä musiikista oli jostain leffasta. Ja voiko tässä edes musiikkia? Vieläkin VHS. Maksia. Ei tohon aikaan vielä DVD:tä, tai ei sä ainakaan pystynyt polttamaan niitä. Mikä on ollut mun mielestä? Jos tää on 99 tehty, niin... Oli silloin muuten, oli. Se oli se vuosi, kun sulla oli niin kun toi DVD-asema. Joo, niin. Eikö sitä kuvauksesta aloitettu jo 98? Niin aloitettiin jo. Mutta 99 kuvattiin aika vähän, koska me oltiin Intissä sitten. Tähän oli just tätä aikaa silloin. Siis tänään niinku... Ehkä. Tavallaan näkyy, 98. 89. Kato, 99. Spooki. Joo, spooki. 89, ei se ole mutta niinku 11 vuotta ja 3 päivää. Siitä on puukutetaan peli. Niin ja tässä on sitten Juusuala Saskvitsistä otettu tää. Joo. Timohan on filmikeläilijä.
Se haluaa toi se naffiini nostaa tuolta. Hyvä poliisi. Tässä on vittuilua tota ne nollatoleranssia. Muistaakseni tässä on tota... Tää näytettiin silloin Lyo-talolla joskus. Joo. Joo. Mä olin aika kännissä siinä. Siellä oli Trio Orvokki keikalla ennen sitä. Lyo-talolla. Me näytettiin tänään sit sen jälkeen olis Trio Orvokin keikka. Eikö sä tipastat sitä lavaa? Joo. Mä spiikkasin sitä sisään ja sit sillä vaiheessa mä niinku eksytin, että mihin suuntaan menee rappuset alas lavalla. Voi sieltä mennä rappu. Sitten mä pätkäilin sitten suoraan naamalle siihen lavalle. Että kun mä olisin tehnyt samat siellä meidän keikalla. Se on hyvä ensi-esi. Älä! Monta keikkaa tuolla oli? Kaksi. Ja vuorilla. Mutta tehdään nyt tätä. Nyt taas on grundi. Mistä? Kukahan se ensimmäinen äijä oli? Mikä tapahtui se spuke? Se oli toi hapuri. Se oli varmaan se kuokka. Siis se kuka otti kuokan hahmon. Niin. Ja niin joita oli tää kotiin. On täälläkin niinku joku apuri. Ja Aku on siinä. Niin on. Signor Aku. Nimi, mies, joka Signor sai koiransa, Fulci. Niin, nimensä koiraat. Tää on ihan vitu hyvä kaupunki. Joo. Tää on aika aidosti tehty tää. Sama. Sieltä saadaan siis käsi irti. Reaktiot on sen mukaan. Se on ihan paikalla. Hyvin se on. Ehkä se on antanut sille jotain rauhoittavaa huumetta. Se on niinku peräysnukkulassa. Niin, niin. Aika hyvin se näyttelee siinä tapauksessa. Molemmat kädet. Muistan tuosta sanoa, että toi jollain tavalla nauttii toi uhrikin tästä. Hei, ja sitten tässä tulee kohta se Kaita-filmille kuvattu päätä. Se on kyllä hyvä. Joo, hyvä. Kyllä toi se äijä on. Niin nyt se poliisipäällikkö niin kuin tulee tuonne. Mitä vittua, toi onkin tossa. Mä en ole. Ehkä sillä on paha paksu. Mitäs filmejä tuolla on? Tuolla on tota... En tiedä, mutta sulla oli ainakin Bruce Lee juliste seinä. Toinen oli sun kämpästä tuolta Kanjonin kadulla. Joo, siinä oli vaan siellä vähän aikaa. Sen jälkeen kun mä tulin liittistä. Niin ja sit sulla oli se niinku silloin kun sä... Sulla huone silloin kun sä ekaan ottaa. Kyllä teidän porukoilla kuva. Joo. Oli. Ja Kania. Ja sulla on sama kirjekuori. Se on ilmeisesti hakenut roskiksi kirjekuori ja pistin uuden naulaan. Ei sitäkään jaksettu edes tehdä uudeksi. Missä sä tonne näin on? Se äijä johonkin tonne. Mitä järkeä on mennä toiseen suuntaan? Ja sit se jälkeen annettu. No, sitten sitä järkeä, että se kiertää toiselta puolelta vastaan, pitu idiot. Ja kukahan toi oli, kuka tossa seisoi? Me mietittiin, kun me kuvattiin, että pientä action kuvausta. Joo. Kamera kiertää eri suuntaan. No hei. Ei, se on tästä poliisi. Tuossa oli välkkyy jo toi kame. Nyt ei hakkaa sitten poliisi. Ja tässä vie poliisipäällikkö tulee vielä käymään. Se on ihan sama. Siis se on ei vittu. Tuossa on kyllä. On sillä ne aurinkoa sitten. Onko sillä nyt mitä aurinkoa? Eikö se balls taste? Ilmeisesti sieltä jo ekat suonet aukes. Harmar. Trillerki. Missä noin noin se työkalu varastossa, tiiäksä? Nythän tulee se kohtaus, mitä ei ollut mietitty ollenkaan, että se edes tulee tähän. Tai siis millä tavalla se tulee. Mentiin vaan virroilta viikonloppua pois, niin mentiin kuvaamaan, että no nyt tulee joku kohtaus, missä Murtanen on mukana ja sitten se pistää johonkin tuon leffan. Ei, joo, ei sitä ole tosiaan mihin. Sittenhän me tässä niin oikeastaan tajuttiin itsekin, että mitä tässä leffassa nyt tämän loppupelissä tapahtuu. Se löytää sen videokasetin sieltä. Lapla. Aika jännäpä. Ei tuossa mieleenkään tehdä enää tuolla tavalla filmiä. Ei se tuossa yhtään.
ruvetaan vaan kuvaamaan ja sitten mietitään on the way, että mitä siinä tapahtuu. Katsotaan, saa tarkistaa. Suolikolla kuva. Joo, horisonttikin melkein suoraan. Joo, tähän tulee se kalastusjuttu. Se ei ole tässä versiossa. Joo, että voitiin poliisikoulun kalastuskisoissa niin jo. 10 kiloa särjellä. No toi on semmonen yksi paikka, missä me vietettiin kaikki lapsuuteen. Kesiä oikein. Suolijärve. Se on pallonista. Tästä laitetaan, kun heitti pallon tuonne vastakkaiselle rannalle, niin siihen loppuu aina. Viimeisen hake. Vittu emme hake. Vitut me. No vittu saat liitto, se ei osunut se meidän hake. Niin meillä oli se juorena, tai siellä pallolitassa oli se, että jos sä astut ensimmäisenkin rapposelle tuonne kolmoseen, niin pitää mennä. Niin on, niin on. Ei saa tulla tapas. Litta piti mennä sinne ylös ja sitten kun Litta hyppäsi sinne järveen, niin... Teleport! Tele! Sitten pallo kyllä kummasti teleportaus. Missä pallo? Katsotaan vastarannalle, se on sitten. Aistakaa vittu, en hae vittu, tää loppuu tää. Toi oli muuten, me työpaikalla puhuttiin yhden jätkän kanssa, että jotain niin kuin, ruvettiin vaan puhua pallolitasta. Se on ilmeisesti ollut niin kuin kaikkialla. No, tässä leffassakaan se ei pelata pallo. Ei. Ei tässä aika tehokas käpy. Joo, tässä on samat musat kuin tuossa ykkösessä vaan käyttää. No, se niinku kuulee ton huudon, mutta se ei näe mitään rapaa. Kiartari! Aikamoinen pysyvien. Ai. Toi meni ihan taimaksi. Niin mua pyydettiin kyllä se sen karate-trilogiaakin, mutta en päästä. Toi vähän lensi tosta iskun voimasta. Kuokkava korja. Se vetää sen ihmekieltä. Niin se on kysytty johonkin Bruce Lee remakeen. Me halutaan sun screen presence ja tota noin martial arts taidot. Eikö hitaa nerviä, kun on sillä vitunmoisella airolla. Tosta kuolesta. Siinä olisi niinku ollut 2 sekuntia aikaa väitä. Ensimmäinen jo osuma tosta airosta, niin kyllä lähtis henkilöön. Noi, tää ei kysy mitään. Heti veti tullut. Ja mitä kun tää? No siis silleen joo, selitettäväs. Mutta ne on 2 osia silleen. Niin, että ne ei yhtään kiinnitä huomioon sitä. Meillä on aika paljon samaa kukkaräkköä. Siihen aikaan oli sillä, että siis se ulkona ei saanut ryypätä. Niin, mutta se oli kantaa. Se oli ensimmäinen semmoinen kantaa. Sekin oli hyvä, se oli keskustassa, niin porukka vaan sitten lähiöitteen koulutivat näille. Mutta se oli niinku, siis tarkoituksella sillä, että ei saanut niinku, sä sait sakot siitä, jos juo. No ei saanut. En mä saa. Ne oli hyvä toi Aalton ilme. Epä teki just itse kun en paljon vittu. Ei tää kyllä ihan mennyt oikein. No, tässä on tää klassikko. Niin. Joo, tässä oli vähän huonoa. Ketkä 3 tien seiso tuota aikaa? Tää oli muuten Children of Bodomin keikan jälkeisenä aamuna. Meillä oli kaikilla ihan vitumoinen darja. Joku keikka se oli joo. Mun mielestä se oli Bodomin keikka. Joo, se oli hyvä keikka, vaan en päässyt sisään. Se oli ammattiksen keikka, mutta sä et päässyt sisään. Eikö se ollut yksi ainakin oli joku Nightwishin keikka, missä Mätsi oli jossain lattialla. Joo, se oli jo ennen sitä keikkaa, mä olin siellä lattialla ja pöydällä. Niin me lähdettiin meneen ennen kuin se oli edes alkanut soittaa, niin, mutta niin päissämme. Joo, ja sitten me käytiin suihkulähteessä uimassa. Joo, se oli se keikka. Käytiin Aleksanterin kirkon vieressä siinä suihkulähteessä uimassa. Ei voi sanoa, että vetikö bändi hyvin kai meneen. Joo, näissä oli ihan. Ja Bruce Dickens oli keikan ramppamissa, kun se oli ylämässä jotain vaikuksissa olevaa ämmää, joka tuli joka markeessa. No siinä oli sentään syy. Niin, ja hyvä. Ja tää on sama paikka kuin se Humalaisissa oli taas se alku. Tekkareitten saa. Nyt tää... Nyt on toi sama rastapään, mikä tappoi. Ammu sitä päähän! Ammu sitä päähän! Ammu vielä päähän! Joka murhahilu. Ja haluaa, että se ei tosiaan pääse ääniin. No niin, ne löytää tuolta video, niin tässä oli tää johtolanka. Vittu, mä en niitä julisteita jaksa ikinä katsoa. Väkivaltaista lapsipuolta.
Eikö se sitten hyvä vitsi täällä, että väkivaltaista eläinporno? Joo. Eläin lapsiporno. Ja hakkaa aasia. Aasin poikasta. Panda poikasta. Näkö kalastelet, katsotaan tää. Joo, joo mä lähden, mutta katsotaan tää nyt. Kallista ei yhtään kiinnosta mikään. Vittu mä en niitä katteessa. Vittu mä en niitä ikinä saatana katteessa. Tuossa nauhalla on toistakin kameraa. Kuka sitä murhaajaa on? Sillä on apuri ja se on toi kuokan niinku, se mikä on olevinaan kuokan. Mä luulen, että tää Andersin, tää Kaapo Ruusoli, tää on jotenkin semmoinen kaveri, mikä tykkää filmin tekemisestä. Niin. Ja se on vaan päättänyt suunnitelmien juone. Kalliset päämäjä. Ja se on niinku sarjamurhaaja periaatteessa. Nyt tulee kaitapi. Tässä muuten näkyy toi. Niin. Älä nyt. Kuvan luokan ruokka. Sillä on apu. Eihän tässä ole ihan ihmisiä. Vittu sättiin. Niin toi sanotaan kuulemassa. Meitä kuulisti ottaa vastaan. Sanotaan joku uhrin kättä. Näin on ammattilaisia. Pelkkiä VHS. Tää on poliisilaitoksen uudet AV:t. Poliisilaitoksessa on varmaan ihan sikälä rahaa, ne on ostanut alkuperäisiä videoita. Ehkä siellä on elokuvaa samassa tai... Niin, ja kato, se on takavarikoitua materiaalia. Ne on yrityksestä kielletty. Ne on takavarikoitua. Joo, joo. Tykkäisitkö, Ville? Tää on ihan vitun hyvä. Jos pääsisit käsissä poliisien takavarikoimaan videokymmentyissä vanhoja VHS. Tykkäis. Vittu jee. Ehkä siellä olisi myös naittu. Tähän on dupattu kanssa. Mun muistaakseni me kuvattiin tääkin silleen, että me oikein tiedetty, miten tää liittyy tähän. Se oli ihan niin. Kuka toi oli toi poro? Oli se mun muija siinä. Tota... Mä menen myymään huumeita, moi. Tää onnistui tosi hyvin. Tää onnistui niin hyvin, että meidän piti seuraava elokuva kuvata kokonaan kaitafilmi. Tää on kuvattu ja se löytyy netissä. Se ei sitten onnistunutkaan. YouTubesta löytyy. Dragonin herva. Se kuusi siinä vaiheessa, kun me oltiin kuvattu kolme kakkua ja yksi niistä huuppaa. Niin kehityksessä. Ei tosiaan ruveta kuvaan uudestaan. Ei tosiaan. Se oli kyllä hyvä idea. Siitä olisi tullut tänne. Ehkä jos historia olisi toinen, me ehkä tänä iltana sitten tehtäisiin siihenkin kommenttiraitaan, mutta kato kun ei oo. Ehkä me oltaisiin tehty se jossain Hollywoodissa, kun me oltaisiin kuuluisiksi. Oi, se on todennäköisesti vaan. Hyvä raipe. Hyvä raipe. Odota heti. Me ei vittu puhu. Joo, tää on hieron näköistä kyllä tää. Aika. Se oli hyvin tehty. Siis niin kuin ainakin välineisiin ja porukkaan ja aikaan. Mä tykkäsin, kun vanhassa oli toi semmonen se pankkimusa soi. Miksi tähän oli vaihdettu? Se oli pöllitty jossain. Niin, mutta olihan siellä kuitenkin meillä on kuukassa tommoista pankkimeihin, mitä olisi tuohonkin voinut olla. No, se nyt on näin. Tää on se sama pahis, mikä tee ykkönen. Ja se on kuona. Niin joo, niin. Suotava. Matti teki tuolla. Löi siltä pään. Löi siis on sekin veljeen tappo. Montakohan veljeen se on tappanut? Se on aina tappaa joku veljeen. Ja sitten se saattaa löytää kohta. Tää on pornoa. Mä kyllä luulen mukana aina noissa poliisihommissa. Katsotaan sitä, jaa porinno! Mitähän muuten tuolla vuonna 1998, niin, kun sä menit nettiin, niin kuinka helpolla sä löysit porno? En mä porno. Mä ostan, siis mutta meillä oli tohon aikaan ja meillä oli omat nettisivut. Joo, mä olin näin lukijoista. Sä tein ne lukijoista. Ja tota niin, toi nettisivu. Joo, mä tein lukion ATK-tulilla. Ville on siis ollut meidän verkkomedio jo vuosi. On kyllä niin hyvin kettomeininki, että tuossa on roskikset tienpaikassa. Näkyy pelkästään tämmösiä talonpolossa. Tää on myös se kämppä, missä on alkuperäiset juhlajätkät kuvattu siis. Joo, ja mä avaan ton nyt Tenukan vippikortilla.
Oi. Ei mullakaan ollut paljon muuta varmaan. Silloin tuli käytyä Tenukas. Tenukas. Se oli hyvä paikka. Joo. Mä muistan kun kerrat tuli joo. Siellä sai kyllä ämmiä ihan sikan. Joku muut paitsi Kuusniemen maa. Joo. Ei meidän porukasta kyllä saanut kukaan. Mä muistan kerran, että mä hoilasin jotain karaokebiisiä ja sitten tota niin, joku muijat viereisessä pöydässä sanoi, että ette kyllä saa tussaamaan ikinä piirin. Ei, ei, toi oli Rusty, se oli Rusty Blackwing Fire and Steel. Me laulettiin kaksi ihan vitun kätessä Blackwing Fire and Steel. Ja sit kun tuli se loppuhuipis, and Steel! Todellakin venytettiin sitä ihan samalla. Ihan vitun kauan ja ihan vitun korkealla. Ei, tässä tulee tää hyvä main. Sitten ne sanoo, että tuolla verran, että saa ikinä. No ihan hyvin ollut. No on väärässä. Niin on. Hei, mennään. Tämä on ihan vitu hyvä. Spoofa. Sä se partner. Se on teollisella. Se oli Keijon hiussalo. Mä menin kato tää joku niinku hämärä toimii. Frontti. Onks toi siellä? No ei siellä vaadita paljon parturin taitoja, koska on vetänyt hiukset pois vaan. Keijon hius. Me jäädä piti tehdä tää, koska oli kulunut niin paljon kuvauksista, että sä oot tehnyt kerran leikkaa lehtis. Tää oli taas niinku intiin jälkeen, kun meikä lähtelin kyllä hiukset. Olikohan toi, että me tuolla oli Andresilla lähtenyt tuhkasi, kun me kerran joskus aamukäynnissä ajatiin toisiamme tuhkaa. Jäljitä! Eikö olisi ollut nopeampaa sanoa silleen, että missä vitussa se on? Niin. Kun että jäljitä, että sitä suuri. Siinä aika nopeasti se pääsi paikalle. Mä oon täällä Keijo Hiussalongissa. Tämä on muuten sama auto, mitä tota niin, kaupoi. Joo. Rikolliset tykkää käyttää Volvoa, se on turvallinen. Mitä tossa oli mun mielestä vattu? Vattu ja pakasten vattuja oli sun päässä. Typerä, ja se oli poliisipäällikkö. Ja se purkka. Samalla kun se ampui, se oli purkka. Aika kuvallista purkka. Aika hyvä stuntti oli. Kukahan oli ollut kuvaa? Kuva persettä, kuva persettä. Tota ei ole vanhassa versiossa ollenkaan, mutta niinku... Mä löysin noin kuvaukset, mä ajattelin, vittu kyllä niin pidetään. Kuvattu perseessä. Hyi vittu! Satana hinta. Eiköhän tää ollut tässä. Musiikki lähti taas saman. Sitten Andresin kämpillä kävi ihan selvinpäin. Mutta tää oli aina on oltu ihan selvin. Tää oli tota semmonen projekti, että me aloitettiin tän kuvaus ja sitten tota lähettiin inttiin. Sitten me ei sitä aikana paljon kuvattu tätä inttiä. Niin Aatto sai tehtävän, että kirjoita käsikirjoitus valmiiksi. Aatto oli kauhean innoissaan, että mä haluaisin niinku tulla elokuvan tekijäksi sillä, että mulla on paljon ideoita käsikirjoitusta. All right. Mä toisen aloitetun kässärin sille. Sillä välein mä olin intissä ja okei, sitten siinä meni puoli vuotta ja sitten, no niin, onko sä kirjoittanut sitä? Sitten mä saattoi takaisin mulle sen lapun, niin se oli ainoa yksi nimi lisätti sieltä. Sitten Ville Nussi Akku. Ville Nussi Matti ja Perseensä. Ohohoho. No niin, mut nyt tulee tässä punchline tästä vuodesta. Mikä tässä on? Se on aika tuottelias kaveri. Puolessa se olisi puoli vuotta kestä. Writer's blokki on. Hei, nyt tässä tulee tää juonen käänne, mikä keksittiin edellisiltana kännissä. Alunperin tää toimii aina yhtä hyvin tää naamari. Alunperin tässä piti olla sillä tavalla, että siis kuokka ei ollut mikään feikki, vaan että se olisi ollut itse kuokka ja sitten se on niinku pettänyt ton Kallisen, mutta Aatto ei suostunut missään nimessä siihen, että ei olekaan buddies, että ei se voisi sillä tavalla. Niin, no nyt se on tapettu, onko se sitten parempi? Ja Irri, mitä sä oot mieltä tästä sun panostuksesta tähän kohtaukseen? Tää on hyvä. Tää on hito hyvä. Niin on. Vähän toi sun kuva turpoteen. Ei ollenkaan, ei ollenkaan. No
on raadunut? Kuinka kauan ne on pitänyt sitä ruumista? Tuli se haise sängyssä vielä. Niin, missä ne on nukkunut? Tai mitä ne on tehnyt siellä sinä... sängyssä sen ruumiin? Niin, niin. Toi ruumis oli vielä alasti. Niin. On siellä kai kalsa. Niin kai. Se oli vanha korolla. Tässä on pieni opetus, ei kannata mennä pimeeseen taksiin. Niin. No mitä sä tiedät, että se on pimeä? Niin. Se oli toi se oli juttu. Oli meidän leivissä. Näyttää vähän samalta paikalta, missä murhapukin alkukohtauksessa on juhla kerrottu. Joo, on no, mutta hei, Hermannas on kerrostalo käyttöjä niin paljon, että kaikki näyttää. Joo, vähän samanlaisia. Mutta jostain sitten tuolla täsmälleen... Mä olen irtopää tuolla kirjaa. Täsmälleen samanlaisia elokuvia sillä on kanssa. Koko ajan pitää... Paskasta on vähän pahoja jätkiä. Tää on hyvä. Kallinen yrittäjä, mutta se ei kaunistu. Mistä se ei kaunistu? No pitikö sun spoilata? Oli vitun kusi. Tässä on näitä sun synttäripiliä. Mitä? Jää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 
Se yritti, mutta ei tässä oli käänne, mitä ei ehkä nähnyt tulemaan. Hyvin. Muistaakseni noin veret oli aika pitkään tuossa siivossa. Epaan ei siivonnut niitä ja antanut, en mä niitä tosiaan siivon, että ne ei oo mun sotkia. Ja kerran mä oksin siinä Andresin kämpässä ja sitten mä tulin viikon päästä, seuraavana viikkoina tuli kylään, niin samat oksennukset oli siinä vatolla ja sitten vittu mä niitä siivon. Ja noin kaljapullot, tuollahan oli kaikki muuten kyllä sitten ihan rekvisiittaa, ettei siellä ikinä juota. Ei tosiaan. Eikä polte. Tupakki. Eikä muita. Krä. Eikä kiroilla. Siihän ei saanut kiroilla. Se onkin tupakista seuraa. No niin, joskus oli tota niin, kuvattiin kohtausta sillä lailla, että väliovi oli auki ja sitten Andres huutaa siinä ihan täysiä sinä. Mietittiin, että tähän se kun lehden jahden. Ei se uskaltaisi tulla. Vittu mä heitä sun. No olihan se monesti, silloin krapulassa oltiin Andresilla, niin sitten kuuluu lehdenjakaja tulee kolahtaa postiin. Mikä vittu? Painu helvetti! Eikö tossa kämpässä ollut se, kun se pizzamies toi silloin pizzaa? Joo. Eikö se oli rampalla? Ei ollut. Eikö toi se, että äkkiä pizzamies toi kysy pizzamieltä Sami, että tietääkö pizzamies, mistä sais hyvää vittua? Katso iltalehdestä. Katso iltalehdestä. No niin, kiitos katsojille. Seuraavaksi tulee vielä leffa ja bla bla. Mille on? Ei, te olette homoja vaan heti. Kille homo? Ai jees. Muuten mä oon homo. Eikä aina mitään homoja. Niin haukkusit välillä itse. No mä sanon, että mä oon homo. Ville on homo.